Seuraavaksi nyt me arvostellaan Akselin Looking Back. Biisi ja Jake jatkaa. Ei, mulla oikeastaan mitään ne ja sano hyvin pitkän lauseen. Ja tänä vuonna Aksel kilpailee kappaleella Hurt. Let's play it. Oh no. Another sad song. Yes. Ei ollut yhtään mitään alkusoittoa, suoraan. Straight to the point. Nää on ihanan nää stemmat. Tosi laaja oktaa. Niin ihanaa, siellä on ihana ääni. Mut tosi matala, tosi korkea, tosi laaja ääni olla. Mä oon jotenkin niin surullinen. Mä en kestä, tää on niin kauan sää. Mistä Ihanaa, mä itken. Please don't. Please don't ugly cry. No you don't, Miksi Axel. Miksi kaikki UMK-biisit loppuu tolleen yhtäkkiä? Tää on mun mielestä niin hieno kappale ja toi laulaa niin kauniista. Axel on tosi symppis, Axelilla on paras ääni kaikista ikinä. Ja tää biisi on tosi niinku siis hieno melodia. Mä en tiedä miten tää pärjäs Euroviisuissa, koska siellä on muutenkin niinku niin paljon balladeja joka vuosi, mut siis oikeesti ihana. Ja mä oon vähän tällainen niinku fanboy tällä hetkellä. Oliko sun mielestä se Akselin viime vuoden biisi parempi? Looking back? Ei. Tää on parempi? Tää on parempi. Okei. Okay. Mitäs sä ajattelit tästä? No, Axel on kyllä supersymppis ja ihana ääni. Ja on tää kyllä, tää on tosi kaunis kappale. Mä oon oikeesti ihan tosi kaunis, niin musta ehkä vähän tylsä. Mä en tiedä miksi. Jotenkin mun mielestä balladeissa pitää olla niinku jotenkin tosi vahva sellainen. No tässä ei niinku oo. Vaikuttavuus. Jep. Ja mä tykkään sellaisista yksinkertaisista balladeista. Mä en tiedä sanoks toi mitään.